tervetuloa uuden videopariin. Nyt on maanantai-aamu ja tosiaan tuli tuosta Lexus ISF:stä tehty kaupat, välitysmyyntikohde ja siisti saada taas asiakkaan puolesta auto eteenpäin. Mä kiitän asiakasta, että sai kaupata autoa ja onnittelut uudelle omistajalle sitten tästä kyseisestä hienosta ISF:stä. On magea laitos kaiken puolin. Tästä torkkiskuntoisesta chaserista on kans pientä vääntöä. Asiakas kävi lauantaina katsomassa tätä ja katsotaan saadaanko tästä mahdollisesti kaupat sitten taputeltua. Siitähän tarttuu asiakkaalle chaser mukaan. Mä kiitän kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. Ja samaa talouteen meni, mihin tuossa kyllä aikaisemmin myytiin. Siinä on kyllä mukava pari. On se aina kiva, kun jää sitten tuttuun piiriin auto ja aikaisemmin myy hänen välitysmyyntikohteen oleva Crownin ja nyt sitten löytyi sopiva auto tilalle, niin jään innolla odottamaan, minkälainen tuosta auto sitten muodostuu ajan kanssa. Sitten onkin tuossa paperihommia taas pyöriteltävänä ja maksujen makseluun ja nämä molemmat autot, mitkä tästä tänään lähti, oli välitysmyyntikohteet, eli asiakkaille sitten maksaa heidän osuus ja hoitaa kuviot ja saada rekisteröintihommat mallille, niin hommaa tässä on, vaikka pari autoa tuosta menikin. Tänään on ollut taas vähän astetta kiireisempi päivä, kello on tällä hetkellä 7 aikalain tasan. Inka toi Bella mulle tänne seuraksi. Toi Nissan Kube, mikä on tuossa, asiakas kävi viime lauantaina, eli nyt pari päivää sitten koeajamassa sen, katsomassa lähemmin ja palasi nyt asiaan, että tekee kaupat siitä, niin hieno homma, saatiin sekin sitten asiakkaan puolesta eteenpäin, eli välitysmyyntikohde oli. Siitä Nissanin avaimet, mennään viemään. Tuo pois, kiitos. Se olisi nyt tältä päivältä pikkuhiljaa täällä pulkassa. Me lähdetään nyt kotiin päin, iltarutiinit ja sitten lapset nukkumaan. Mä tuun, tai no, eihän se ollut pulkassa, mä tuun illalla vielä vääntää tänne. Katsotaan nyt samalla, että mitä tehdään. Vuokranantaja leikkasi mulle sopivakokoiset palat, kipsilevyjä, niin saadaan tänne puolelle tehty. Eli kiitos paljon siitä, sain nuo hoitumaan mulle. Ja täällä on levyt, niin ne mulla olisi ajatus sitten kiinnittää tänne. Se olisi niinku ajatus tässä illalla sitten, kun lapset on saatu nukkumaan, niin mä tuun sitten tekemään tänne tuo. A few moments later. Seuraavaksi nämä kipsilevyt laitetaan tuonne paikolleen ja katsotaan miltä se näyttää sitten. No niin, nyt olisi nuo kipsilevyt laitettu tuohon seinään ja sitten tänne päälle tämä. Jossain vaiheessa varmaan sitten maalata vielä toi ja tää seinä. Katsotaan sitten, kun sen ajankohta tulee. Se olisi nyt päivä pulkas. Mä lähden kotiin päin. Huomenna uusi päivä. Erityisen iso kiitos vuokranantajalle. Toi mulle noi kipsilevyt oikein mittaan leikattuna ja sain ne kääntävästi helposti tosta paikalleen. Iso kiitos. Pari päivää ehtinyt vaihtua tässä. Ei tullut kuvattua mitään. Tänään oli hullu kiireinen päivä ja mä tulin nyt illalla tekemään vielä näitä autoja. Tuli tossa sovittua nyt 4 uutta välitysmyyntikohdetta. 3 kappaletta mulla tällä hetkellä tässä sisällä ja 1 tulee sitten huomenna. Tolleen siellä joutuu vähän ryömimään, kun on tommonen metrikorkeuteen nostava nosturi. Checki aika lailla tehty, auto alas ja sitten puunaamaan näitä. Se on hyvä lopettaa päivä tähän. Sain nuo autot nyt vähän niinku puunattua ja huomenna aamulla kun tuun töihin, niin olisi ajatus, että noin käyn sitten kuvaamassa ja saan näpytelty tuonne nettiautopuolelle pikkuhiljaa ja huomenna tulee sitten se yksi Fuga ja saadaan tätä varastomäärää vähän tasattua siihen, mitä se tuossa aikaisemmin oli, eli lähelle sitten 15. Siitä sitten pitäisi lähteä kasvattaa sitä sinne 20. Jos oot automyyntiin vailla ja JDM-auto löytyy, niin otahan yhteyttä muuhun speksien kuvan kerran ja minkälaista hinta-ajatusta, niin tsekataan tarkemmin.
Uusi päivä ja asiakas toi just äsken mulle tän Nissan Fugan välitysmyyntiin, eli 350 GT. Ja tää on 95 000 ajettu, tää on ollut yhdellä omistajalla Suomessa, on erittäin siisti. Nahkasisustalla, tänään justiinsa leimattu kaksilmanteen renkain. Ja mä tähän seuraavaksi kans sitten teen tsekkauksen. Siitä huolimatta, vaikka se on katsastettu, niin tuleepahan sitten tarkistettu. Ja sen jälkeen pesu tähän autoon. Ja huomenna todennäköisesti ehkä saa sitten myyntiriviin asti. Mutta semmoinen olisi tullut. Tilasin viime viikolla varaosia näihin myyntiautoihin ja tänään tuli Japanista asti. Eli ei sieltä aina kauaa kestä tulla, vaikka pitkä matka onkin. Ja joo, hyvin on ainakin pakattu. Siinähän ne onkin nyt otettu pois paketista alkuperäiset osat. Joku kysyy nyt varmasti, että onnistuuko mun kautta varaosien tilaukset, niin ei, mä en tilaa niitä asiakkaiden puolesta, eli en sitä palvelua tarjoa, mutta Amajama kautta mä oon itse tilannut. Sinne pystyt laittamaan auton runkonumeron, ottaa räjähdyskuvat ja tilaa sieltä suoraan, niin se on aika helppo tie sitten varaosien metsästykseen. Tai sitten, jos haluat tarvikeosan, niin otat sitten varaosanumeron ja laitat vaikka Nimarkin hakukenttää tai Autodokina hakukenttää, niin katsot löytyykö sitten tarvikeosa sille kyseiselle tuotteelle. Tässä mulla on työn alla nyt tämmönen 300 Chrysleri. Tää on Japanin tuontiauto ja tässä on toinen umpio. On tehty ja toinen ei ole tehty, eli katsastuksessa hylätty. Ja tuo toiseen umpioon mä nyt teen sitten valonmuutoksen. Siinä olisi nyt umpio irti ja seuraavaksi siihen itse valomuutosta ja auto kiinni ja sitten asiakkaalle ilmoitus, että auto valmiina noudattavissa. A few moments later. Sitten letku käteen ja imuroimaan. Nyt on taas muutama päivä vierähtänyt. Nyt on lauantai-päivä. Mä huuttelen ton Nissan Cuben, jonka aikaisemmin tuosta myin. Ja se lähtee asiakkaalle matkaan. Mä käyn hakemassa juna-asemalta sen. Ja sitten kaikki muuta hoidettu. Sitten se vaan lähtee Cubella liikenteeseen. Eilen Nuutti oli Iidan kanssa laittamassa omaa BBT. Mä samalla aloittelin vähän tätä Chaseria. Ja nyt se on niin sanotusti pilattu. Elikkä siinä on vedetty ensimmäiset reijät ja mutterit paikolleen. Siitä sitten hahmottelemaan. Eli mä teen alkuun sillä, että mä haen näille paikat, reijät ja sitten tosiaan myöhemmin mä lähden näitä linjoja hakemaan täältä kohilleen ja niinku fiksaan ne kaikki reunat niinku siistiksi. Niin alkuun tosiaan noi ja ajatus olisi, että vois noin kaaret leikata sitten auki ja saa vannetta tuotu alustavasti spacereillä tänne päin. Ja sit pystyy hahmottaa vähän, että miten se tulee ja miten paljon sieltä joutuu leikkaamaan. Mut kauhea höpötys, mut nyt niitä töiden pariin. Siitä lähteekin Cube sitten asiakkaan mukaan. Asiakkaan pyynnöstä sitten säädin ton alustasarjan sitten ylöspäin talvea vasten. Niin oli aika matala aikaisemmin. Kiitos erityisen paljon kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. Ne, jotka tietää, niin mun englannin kielen taito on aivan niinku huono. Niin tää oli mun ensimmäinen englannin kielen asiakas. Mulla on aikaisemmin ollut mahdollisuus vaan niinku ohjata kollegalle, että se hoitaa, mutta nyt kun mä teen tätä yksin, niin mulla ei ole sitä mahdollisuutta. Tulipahan nyt tääkin hoidettua ja onnistuttu siinä. Siisti fiilis. Ja ehkä tää tapa sitten, millä sitä lähtee luonnistamaan jotenkin paremmin tai kehittämään sitä kielitaitoa, niin siisti homma, että sai hoidettua. Tästä kyseisestä V35 Skylineista tehtiin asiakkaan kanssa äsken kaupat ja mä lähden illalla toimittamaan tätä kavereiden kanssa Tampereelle. Asiakas tulee Kalajoelta asti, sieltä sitten jatkaa Kalajoelle päin takaisin ja me tullaan sitten toisella autolla. 10 aikoihin asiakas olisi sitten Tampereen juna-asemalla. Mut illalla sitten autoa viemään ja mä kiitän jo tässä vaiheessa kaupoista ja toivottavasti on kaikki puolin mieluinen peli asiakkaan. Chaseri tässä aikaisemmin päivällä sitten väänsin kanssa ja nyt on vedetty aika lailla kaikki nuo pultit paikalle ja mitkä tulee sitten tänne kylkiin. Eli tuolla tavalla ne sitten on kiinni. Nää sitten haetaan myöhemmin talven aikana sitten kaikki reunat
tasaiseksi ja sillä lailla, että se istuu nätisti. Ja nyt sen näkee täältä, että on se aika paljon semmoinen aggressiivisempi luukki täältä takaa, race-henkinen, sitä tässä haetaan ja tuolta se tulee näyttämään ja tältä se näyttää sitten vakiona. Itse tykkään ainakin nyt, kun sai kiinni kunnolla ja pääsee täältä näkee, kun vannetta on lätyillä viety tuonne ulospäin, niin pystyy sitten speksaamaan noita vannen lukemiakin nyt aika hyvin. Kattoo ne vielä sitten, kun toi takakaari on leikattu auki. Sitten voi rupea speksailemaan. Mut sen näköinen se nyt niin kuin on. Katsotaan sitten ensi videolle, että millä mallilla ollaan tämän kanssa. Tehdään vaikka toi toinen puoli sitten vähän yhdessä. Ei mulla oikeastaan muuta tähän hätään. Me lähdetään viemään autoa sinne Tampereelle. Ja kiitos kun katsoit videon. Laita kommenttikenttään jotain kommenttia, jos jää jotain mielen päälle. Ja tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja kanava tilauskaan, jos pahitteeksi. Hei, iso kiitos ja nähdään viikon päästä.